ja takaisin. Rapsu tappa vielä sitä kissaa. Nähdään taas seuraavassa paikassa, kissa. En tiedä mikä sun oikea nimi on, mutta... Oliko tuo äsken tossa? Vai menikö liian nopeaa? Silloin äsken tossa. Miten noita osaa liikkuu? Tietysti. Hiljaa, jotta mä saan keskittyä tähän. Mene pois.
What's that about? Here. Mitä tuolla on? Thank you.
No. Please don't. It's all right. Everything's gonna be fine. I hope. Pistoli? Not safe. Hurry! This way! Totta kai ei ammuksia. Thank you.
Kisuliini. Mä pidän pikasen pausen. Tulen kohta takaisin.